Moi, mä oon Krista, elinvoimaiset tiimiläinen ja hienoa, että oot päättänyt lähteä Kannavein kanta-asiakkaaksi. Kanta-asiakkaana tuut saamaan heti etuja tuotehinnoissa ja kanta-asiakkaana kuukausittain SmartShipillä pysyminen tuo myös muita etuja ajan kanssa. Oot varmasti saanut sun yhteyshenkilöltä kauppalinkin ja lähdetään katsomaan, kuinka kanta-asiakastilaus tehdään. Meillä on uusi sivusto Kannaveilla ja nyt suomennos vielä on vaiheessa, eli käydään vähän läpi sitä tilausta tarkemmin, vaikka siellä vähän niitä englanninkielisiä sanoja onkin. Jos tänne automaattisesti tulee englanninkieli valikkoon, niin täältä lipun kohdasta ja alemmasta valikosta, kun valitset alimmaisena Suomi, niin saat pääsääntöisesti tekstit suomeksi. Ja jos et ole sun yhteyshenkilösi linkillä vielä kaupassa, niin sulla on hyvä olla sun yhteyshenkilön ID tai PA-numero. Lisäksi sulla on hyvä olla tiedossa sun omat tiedot ja tarvit nimen, osoitteen, puhelinnumeron ja sähköpostin lisäksi jo salasanan, mikä on 12-numeroinen tai kirjaiminen. Ja kannattaa ottaa paperia ja kynää, että muistaa sen salasanan, jos sen nyt luo uuden salasanan tälle järjestelmälle. Ja myöskin, jos valitset pankki- tai luottokortin, debit- tai credit-puolen, niin korttitiedot on hyvä olla. Ja paperia ja kynä, jos haluat ottaa pankkisiirron maksuvaihtoehdoksi. Ja liittymällä kanta-asiakkaaksi voit tehdä sen esimerkiksi niin, että menet suoraan tuotevalikoimaan. Meillä on erilaisia säästöpakkauksia, yksittäistuotteita. Ja täällä valikosta löytyy myös tuommoinen kohta kuin lisää, niin siellä voi olla jotain erikoisuuksia. Esimerkiksi nyt muutama limited edition hamppupaitaa ja hamppupussukkaa. Itsellänikin sattuu semmoinen olemaan päällä. Mutta nyt tämä kyseinen uusi kanta-asiakas haluaa tilata yhden salven. Eli on mennyt tänne tuotteisiin ja löydänkin täältä salven ja lisään sieltä heti yhden ostoskoriin. Tämä sanoikin täällä, että ostoskoriin on lisätty salve. Ja nyt se laittokin sinne 2 kappaletta, eli klikkaan tuolta alaspäin ja muutan sen 1 ja siirryn ostoskoriin. Ja ostoskori on valmiina. Siellä on 1 salve ja klikkaan seuraavaa. Ja nyt kun on uuden kanta-asiakastilin luominen, niin täältä oikealta löydetään kohta liity nyt. Ja nyt kirjaudutaan kanta-asiakkaaksi valitsemalla tämä keskimmäinen palkki, eli preferred customer. Se tarkoittaa kanta-asiakasta. Jos me mentäisiin tänne oikealle puolelle, missä lukee pelkkä customer, se tarkoittaa kertaluontoista asiakasta. Eli silloin siellä meidän kaupassa, kun on 2 eri hintaa, niin se tulisi se kalliimpi kertaostoinen hinta sille ostolle. Mutta tämä suositeltu asiakas tai kanta-asiakas kohta tässä keskellä antaa heti jo ensimmäisestä tilauksesta sen edullisemman hinnan. Ja täällä, jos päättäisit lähteä edustajaksi mukaan Kannaveille, niin silloin rekisteröidyttäisiin tällä Brand Ambassador-nimikkeellä tuolta vasemmasta laidasta. Mutta nyt mennään tällä kanta-asiakkuudella. Tarkistetaan, että shipping country, eli postitusmaa tai alue, on Suomi. Ja sitten täytetään profiilitiedot, eli sun oma sähköposti,
Vahvistetaan se sama sähköposti. Ja sitten salasana. Ja vahvistetaan salasana. Teen tuonne siihen korjauksen. Noin. Sitten mennään henkilökohtaisiin tietoihin. Eli kyseessä on nainen. Kirjoitetaan first name, eli etunimi. Last name, eli sukunimi. Ja puhelin numero Suomen koodi on +358 ja sitten siitä sun omasta puhelinnumerosta jätät ensimmäisen nollan pois. Katsotaan, että sponsorin tiedot on oikein ja sitten kirjoitetaan kotiosoite, address line, eli katuosoite, kun tulee tuo address line 1. Ja nyt on hyvä muistaa, että järjestelmä ei lue ä eikä ö kirjaimia, eli ä on a ja ö on o. Tämä address line 2, eli osoitetiedot 2 on vapaa-valintainen ja city on kaupunki. Täällä saa valita vielä alueen, että onko Uusimaa, Pohjanmaa, Etelä-Karjala halutessaan. Mutta pakollinen on täällä ZIP, postal code, eli postinumero. Ja vielä tarkistaa, että maa on Suomi. Sitten mennään toimitusosoitteisiin. Jos se on eri kuin äsken kirjoittama osoite, niin silloin tähän tulisi ruksi. Eli jos tässä lukee, että shipping address is different than home address, eli postitusosoite on eri kuin kotiosoite, niin silloin klikattaisiin tähän ja siihen tulisi tiedot, mihin täytetään postitusosoite. Mutta nyt halutaan se sinne kotiin. Sitten hyväksytään ainakin nämä 2 ylimpää. Käyttöehtosopimus, hyväksytään se, ja sekä markkinointisäännöt ja tietosuojakäytännöt. Halutessasi voit suostua ottamaan kanavei-sähköpostia yritykseltä tai kaupallista sähköpostia sun sponsorilta tai yhteyshenkilöltä tai ylälinjalta. Vielä järjestelmä varmistaa, että et ole robotti ja klikataan seuraavaa. Nyt tämä sanoo, että lomake on täytetty väärin. Katsotaanpa mikä kohta siellä on, että on kaikki kohdat oikein, eli ollaan kanta-asiakkaana. Meidän maa on Suomi. Näköjään salasanaa se täältä herjaa. Ihan mulla olikin 11 merkkiä. No niin, saa olla tarkkana. Eli laitetaanpa uudestaan salasana, mikä on vähintään 12 merkkiä. Ja siellä on isoja ja pieniä kirjaimia, sekä numeroita että erikoismerkkejä. No niin, nyt pitäisi olla 12. Koitetaan uudestaan.
Ja sitten muuten katsotaan, että kaikki on oikein. Kyllä. Uudestaan tonne En ole robotti. Ja sieltä tulee, että valitse kaikki kuvat, joissa näkyy polkupyöriä. Ja sitten klikataan noin kaikki polkupyöräkuvat tuolta, niin päästään eteenpäin. Yes. Noin. Eli sitten katsotaan täältä vielä. Tällä hetkellä kannaveilla on alennukset, niin täällä ostoskorin loppuvaiheessa, kun ollaan täytetty jo nuo tilitiedot, niin nyt tuli näkyviin tämä alennettu hinta. Se ei näy vielä siinä alkuvaiheessa kauppaa. Jos sinulla olisi lahjakortti, niin täällä tulee lahjakortin täyttöpaikka. Sitä ei nyt ole. Ja ei tarvitse lisätä mitään nimeä laskuun. Tarkistetaan, että postitustiedot, puhelinnumerot, muut on oikein. Ja klikataan seuraavaa. Sitten päästään toimitus- ja maksutietoihin. Tästä ensimmäiseltä riviltä maksutapaksi voi valita credit card, eli luottokortti, tai täältä valikosta valita pankkisiirto, eli bank wire. Jos me mentäisiin tällä luottokorttivaihtoehtoilla, standard shipping on normaali toimitustapa, niin ensimmäistä kertaa, kun kirjaudutaan tänne järjestelmään, niin järjestelmässä luonnollisesti ei ole siellä mitään luottokorttia muistissa, eli ei voida sitä valita, niin täältä valittaisiin uusi maksutapa. Ja silloin tänne aukeaa ihan uusi sivu luottokorttitiedoille. Mutta tässä tapauksessa me valitaan täältä maksutavaksi bank wire, eli pankkisiirto. Toimitustapa on ihan toi standard shipping, eli ihan peruslähetys niin sanotusti. Ja klikataan seuraavaan. Ja sitten valitaan toimituspäivä kohdalle SmartShip-nimimerkki. Eli tämä voi olla jos tulee kanta-asiakkaana useampia tilauksia, niin ne eri tilaukset voi nimetä eri nimimerkillä. Nyt esimerkiksi kun täällä oli tilauksessa salve, niin laitan tuohon tuon salven. Ja kun rekisteröidyt kanta-asiakkaaksi, niin sulla lähtee pyörimään SmartShip kuukausittainen tilaus, niin valitsen täältä nyt kuukauden päähän suurin piirtein sitten seuraavan toimituksen. Sitä omaa SmartShip-tilausta, mitä tuotteita siellä on ja minä päivänä sen haluaa toimitettavaksi, niin sen saa käydä sitten näppärästi omilta sivuilta muokkaamassa, kun saat tilauksen päätyttyä tunnukset omille sivuille. Ostajan tiedosta jälleen varmistetaan, että siellä on kaikki oikein. Ja klikataan seuraavaa. Ja tarkistetaan vielä, että meillä on siellä salve. Otetaan täältä maksutavaksi se bank wire, eli pankkisiirto. Klikataan seuraavaan. Tilitietojen tarkistus. Ja nyt päästään tänne viimeiseen kohtaan, eli tuli alennettu hinta, postit 12,40 ja yhteensä summa. Tarkistetaan, että se on oikein.
meillä on maksutapana pankkisiirto. Kuukauden päästä lähtee sitten seuraava SmartShip-päivä ja kaikki tiedot on oikein. Ja vielä lopuksi täältä hyväksytään käyttösopimusehdot ja muut järjestykset. Ja sitten luodaan tili. Noin. Eli sitten tulee rekisteröinti on onnistunut. Olemme lähettäneet sähköpostia ilmoittautumislomakkeessa olevaan osoitteeseen. Tarkista se, lue viesti ja klikkaa siinä olevaa aktivointilinkkiä rekisteröinnin loppuun saattamiseksi. Tästä voi ottaa nyt ylös varuilta vielä tilausnumeron, joko kirjoittamalla sen ylös. Tai siitä voi vaikka, että jos olet itse tietokoneella ja sulla on kännykkä, niin voit vaikka napata siitä kuvan. Mä nyt kirjoitan sen vielä ylös. Ja sitten on tärkeää ottaa pankkitilin tiedot siirtoa varten. Nyt nappaan itse tästä kuvan. Noin. Tai sitten ne voi kirjoittaa ihan ylös. Tai vaikka kopioida sinne omalle tietokoneelle talteen. Eli sieltä löytyy sitten saaja on Kannavei Europe, p.v. Osoite tarvittaessa ja tilinumero ja IBAN löytyy täältä. SWIFT-pankkikoodi löytyy täältä ja muut tiedot sitten myöskin. Ja ne on siinä valmiina. Eli näin tehtiin kanta-asiakkaan ensimmäinen tilaus. Mene sitten sinne omaan sähköpostiin ja tarkista sieltä vielä, että tiedot on tullut. PA, tai siis kanta-asiakasnumero, mikä tulee olemaan sun ID tänne sivuille, ja salasana, mitä kautta pääset sitten sen aktivointilinkin kautta niin viimeistelemään sen rekisteröinnin. Ja pyydä sun yhteyshenkilöltä, että käytte vielä vähän läpi sitä uutta järjestelmää, ja sieltä löytyy kyllä sitten myöskin ohjeita ja videoita, joissa on suomenkielinen tekstitys. Tervetuloa Kannaveen pariin.